Monesti mietitään, että joku ihminen vaan on luova. Joku persona on vaan luova. Toi on luova tyyppi. Mutta se ei mene niin. Luova ratkaisu on joku parempi, tehokkaampi, käytännöllisempi ratkaisu johonkin ongelmaan. Se vaan, että me tuijotetaan jotain, niin kuin, että keksi luova ratkaisu, niin se ei toimi. Vaan meidän täytyy rakentaa asioita siihen ympärille, mitä me voidaan sitten käyttää. Ja sitten se vähän niin kuin se luova ratkaisu paljastaa itse itsensä. Tää on muuttujat R, Y, X. Ja R on joku lopputulos, tavoite, minkä sä haluat saavuttaa. Ja Y on sitten tämmöset, mitä sinä jo tiedät tai näet. Ja X on sitten vastaus mihin tahansa kysymykseen tai ongelmaan. Ja kaava luovuuden rakentamiseen on niin, että ymmärrä R ja Y paremmin, kunnes X paljastaa itse itsensä. Sherlock Holmes esimerkiksi käyttää tämmöistä, että selvittää mahdollisimman paljon vihjeitä tai näitä clues. Eikö se tutkii sitä rikospaikkaa ja kerää paljon asioita, mitä hän jo tietää. Eikö niin? Ja sitten se mysteeriratkaisu paljastaa loppujen lopuksi itse itsensä. Eli sitä ei vaan niin koeteta, että näe nyt ratkaisu, näe se mysteeri, näe se syyllinen. Ei, se ei mene niin, koska se ei toimi, vaan se täytyy rakentaa se luova ratkaisu. Kysymys, että miten ero on niskakivuista? Esimerkkinä. Ja tämä laatikko kuvastaa tässä nyt niin kuin tota kysymystä. Eli tämä kokonaislaatikko tarkoittaa tota noin. Eli miten ero on niskakivuista? Ja tämän sisälle, kun täytetään kaikki palikat, niin meillä on sitten se vastaus. Ensimmäinen steppi siellä on pakko olla, niin tämmöinen, että lievitä kipua. Tai pistetään, että toivo. Nämä tulee vähän niin kuin käsi kädessä. Eli sulla on esimerkiksi vaikka niin lamaannuttava niskakipu, että sä et voi tehdä mitään. Niin se on ensimmäinen juttu, että meidän täytyy jollain tavalla sitä kipua lievittää, että sä voit ylipäätään tehdä yhtään mitään, eikö niin? Otetaan toinen palikka sitten, mikä voisi olla, niin poista aiheuttaja. Minua sattuu käteen, ja syy on se, kun mä hakkaan sitä päivittäin kynällä näin. Pam, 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 pam. Sitten mä käyn jumppaamassa fysioterapeutissa, käytän vähän kylmähoitoa, lämpöhoitoa. Hetkeksi helpotti, mutta sitten mä jatkan hakkaamista. Ai, taas sattuu. Mitä me tehdään, jumpataanko edelleen, vai pitäisikö meidän tästä päästä ensi eroon? Kyllä, eli meidän täytyy poistaa se aiheuttaja sieltä, että mikä sitä on aiheuttanut sitä meidän niskakipua. Ja niitä paikantaa ja muuttaa meidän käyttäytymistä niin, että me ei pyöritä semmoisessa oravanpyörässä, koska jos me ei tehdä sille aiheuttajalle mitään, niin kaikki niin kuin korjaava työ, niin pitää meidät semmoisessa niin sanotusta oravan pyörässä, että pyöritään kehää. Ja saatetaan käydä vähän joskus ulkopuolella, mutta tullaan takaisin sen kivun kanssa pyörimiseen, kun me ei poisteta sitä aiheuttajaa. Sitten sen jälkeen otetaan tämmöinen, että no korjaa vauriot. Eli sitten kun me ollaan poistettu se aiheuttaja, kynällä hakkaaminen, ja mulla on jotain vaurioita tullut käteen, niin sitten me voidaan alkaa korjailemaan niitä. Eli tehdään esimerkiksi vaikka sitten kuntouttavaa harjoittelua tai muuta tämmöistä, mikä nopeuttaa sitä kehon luonnollista parantumista. Keholla on itse asiassa semmoinen hieno ominaisuus, että kun me otetaan näitä aiheuttajia pois, niin keho parantaa itse itsensä, kun sille annetaan aikaa ja oikeat olosuhteet. Mutta me voidaan sitten tehdä korjaavaa työtä myös, mikä nopeuttaa sitä kehon luonnollista parantumista. Sulla täytyy olla jonkinlainen halu, kiinnostus, mielenkiinto tehdä tätä muutosta ylipäätään. Että jos sulla ei ole yhtään niin kuin mielenkiintoa, halua, motivaatiota tehdä näistä mitään, niin sitähän nämäkään ei tapahdu. Ja tässä me heti nähdään, että jos yksikin näistä puuttuu, niin tämä lopputuloksen saavuttaminen ei ole mahdollista.